oot sitten Teslan omistaja tai et, niin kyllähän me kaikki tiedetään ne ongelmat, mitä tähän Teslan kamerajärjestelmään liittyy. Niitä kameroita löytyy tuoltakin vissiin 3 kappaletta ja tosiaan suuressa viisaudessahan yhtiö on aikanaan päättänyt, että mitään lidaria eli tämmöistä tutkasysteemiä ei tulla käyttämään, vaan kaikki tämä itsestään ajavat systeemit ja muut niin toteutetaan vaan näillä kameroilla ja niitä on sitten tänne autoon lätkitty tuonne ja kylkiin ja tietysti taakse, niin kuin nykyään kaikissa autoissa rupeaa olemaan, niin niillä sitten pitäisi mukaan toteuttaa kaikki nämä systeemit ja siihen linkittyy myöskin toi sadetunnistin eli se automatiikka, millä sitten pyyhkijät pyyhkii silloin, kun ne ymmärtää, että siihen olisi jotenkin märkää siihen lasille tullut. Ja ainakin jos olet Teslan omistaja, niin tiedät, että nämä kaikki toimii vähän niin kuin sinne päin parhaimmillaankin. Vähän se itseäkin ihmetyttää tässä, että kun tavallaan alusta asti on luotettu siihen, että joo, lyödään niihin autoihin ne kamerat ja sitten luotetaan siihen, että kyllä se softa varmaan joskus on niin hyvä, että se pystyy sitten niiden perusteella toimimaan ja ei se tähän päivään mennessä ainakaan vielä meinaa aivan niin hyvä olla. Ja se on aika kummallista, että sitten se rautapuolikin, mitä on laitettu, eli ne kamerat, niin se kuvanlaatu, mitä tässä niin ulos tulee, niin se kalpenee jollekin niin analogi-TV:llekin suurin piirtein, niin on siinä työnsä sitten tuolla softalla niin sieltä koittaa poimia se oleellinen. Ei mennä nyt niinkään siihen autopilotti- ja FSD-maailmaan, vaan ihan nyt siihen niin kuin sen sadetunnistimen toimintaan, joka on aika ärsyttävä tässä tosiaan, että kun se varsinkin jos sä käytät vaikka sitä autopilottia, niin se automaattisesti tykkää laittaa sitten sen sadetunnistimen päälle ja sitä ei saa niin kuin disabloitua muuta kuin sitten aina manuaalisesti joka kerta niin kuin tuolta ratin rullasta esimerkiksi pistää se sitten pois, ettei se pyyhi sitä kuivaa lasia, kun se aina milloin mistäkin kuvittelee välillä, että nyt siitä pitäisi ruveta kuivaa lasia hinkkaamaan. Jotenkin tuntuu, että jos vähän olisi vaan haluttu laittaa se semmoinen normaali sadetunnistin tuohon lasiin, niin aika paljon itkua olisi säästynyt sillä ja ei se varmaan sinne kustannuksia nyt niin kauhean paljon sitten olisi tehnyt lisää. Että se on kuitenkin yksi semmoinen aika ärsyttävä asia tässä autossa, niin aika pienellä saa sen fiksattua, mutta se ei nyt sovi tämän yhtiön filosofiaan vissiin tällä hetkellä. Mutta mä oon kuullut nyt huhuja, tai oikeastaan lukenut vaan tuolta netistä, että se voisi auttaa asiaa aika paljon, jos jaksaisi joskus putsata ton lasin täältä kamera-alueelta. Eli sinne ilmeisesti kuitenkin sitä kaikenmoista likaa sinnekin pikkuhiljaa pääsee niin kuin muuallekin lasille, että se samenee sieltä ja sitten kun se on täällä suojassa, niin sitähän ei normaalisti tietysti pääse tuolta pyyhkimään, että se jää sinne piiloon, niin se voisi olla ihan järkevää joskus ottaa tuosta noin kuoret pois ja putsata se lasi siitä kohtaa, niin se kamerakin saattaa sitten nähdä vähän paremmin ja ehkä sitten niitä niin kuin turhia pyyhkäisyjä ei tulisi aivan niin paljon noilla pyyhkiöillä. Niin mä koitan ensimmäistä kertaa sen tehdä sitten, niin katsotaan, miten toi purkaantuu tuosta ja saan nyt nähdä, onko sille sitten mitään hyötyä. Mutta sellainen asia, mistä varmuudella on hyötyä, on se, että tarkistaa auton historiatiedot silloin, kun on sellaista ostamassa. Ja siihen auttaa tämän videon yhteistyökumppani Car Vertical. Ja tässä on raportti Model S Teslasta, niin täällä loimottaa titlen tarkistus ja vahingot keltaisena tässä raportissa heti. Ja täältä kun lähdetään kuvia katsomaan, niin okei, tämä Model S on joskus tuohon kuskin puolen kylkeen saanut osumaa sillä tavalla, että on aika ikävästi lähtenyt osaa irti ja en mä tiedä mitä tuolla on tapahtunut tuolla takapenkilläkin, kun se näyttää aika karmivalta. Matkametrin osaltakin täältä on helppo todeta, että täällä on jotenkin outoa, kun täällä on tämmöinen epäaktiivisuuskohta, että useamman vuoden aikana ei ole tullut kilsoja autoon ollenkaan ja sitten on taas myöhemmin alkanut kertymään. Eli tuossa nähdään, että joo, Jenkeissä se on uutena myyty ja siellä se on sitten vahingoittunut se auto. Se on muutaman vuoden siellä makoillut ja sitten 19 vuonna Liettuassa sitten on taas jotakin sille tehty ja sieltä se on sitten uitettu Suomeen seuraavaksi 22 vuonna ja siinä vaiheessa, kun haluat itse hakea näitä raportteja tulevasta tai nykyisestä autosta, niin käytäpä koodia Valeinssi, niin sieltä saa sen 20 pinnaa alennusta sitten niistä raporteista ja samalla hieman tuet tätä meikäläisen videotaidetta. Eli tämä pitäisi kai kammeta tästä nyt ensin pois, tämä alempi mokkula. Niin, kokeillaan tunkea sinne väliin jotain sopivaa tai sopimatonta. Mistä se nyt lähtee nätimmin? Tää on vähän tämmönen ikävä, kun siellä ei oikein ole semmoista hyvää paikkaa, minkä saisi. An emergency call has been triggered. To cancel it, use the display screen. The emergency call has been cancelled. Jaa, hätäpuhelun meinasin sitten käynnistää jostakin. No tuo ei ollut hyvä kohta lähteä sitten kiskomaan. Tuo oli parempi. Näin. Ja täällä on sitten tämä kiinnittämä remmi, niin
Jos sen saisi sieltä pujotettua pois, niin saadaan vähän lisää tilaa. Noin. Tämä taisi olla tämä peilirunko, että tätä piti kääntää niin kuin vastapäivään, niin hetkinen. Vai pitikö tämä ottaa tästä ensin? Kumminkos päin tämä nyt meni? Kyllä tämä ohjeen mukaan pitäisi lähteä, kun kääntää counterclockwise, eli että miten juuri se sitten tapahtuukaan. Noin. Pihdit näköjään oli siihen aika pakolliset. Sitten pitää irrottaa tuolta toi liitin. Sähköjohto, tuolla on pieni klipsu tuolla näköjään. Noin. Nyt on taustapeili pois. Se oli kieltämättä kaunis ajatus, että se olisi vaan käsin vääntämällä lähtenyt se peili irti, mutta kyllä nämä pihdit oli aika välttämättömät. Että totta kai siinä lisääntyy hyvin se mahdollisuus saada jotenkin rikki, kun otetaan nuo pihdit käyttöön, mutta oli se aika paljon helpompaa, että voin suositella. Ennen kaikkea, jos rikot oman auton tuulilasin näissä hommissa, niin turha laittaa mulle sähköpostia. Ihan omalla vastuulla sitten teet näitä juttuja. No nyt sitten tämä muovihärdelli, niin se pitäisi täältä etureunasta irrottaa, niin kuin ilmeisesti lähteä tästä liikkeelle. Tuon puolen mä vähän niin kuin sain. Noin. Pikkusen on tästä epämiellyttävää niin kuin lasia vasten tätä väärikätä. Jaha, sieltä lensi yksi tuollainen kiinnike. Nyt se on niinku täällä verhoilun välissä jemmas. Noin. Sielläkin on, niin siellä on tuo kameran piuha sitten siellä kiinni tuolla. Se voi nyt vaikka olla periaatteessa tuossa, mutta sitten pitäisi tämä loppusysteemi laittaa takaisin paikalleen. Mistähän muuten täältä tuli se yksi klipsu? Mun mielestä 4 niitä on, että missä tuo 5 sitten mahtoi olla. Jaa, nyt en kyllä tiedä. On kyllä taas hyvin jännä. Niin kuin olisi jossain ollut tuplaklipsi vai mikä? Mistä juuri tämä? Tuliko? Joo, täällä niitä on, mutta kun jokaisessa on paikallansa tuolla. No, laitan sen talteen. Täällä näyttäisi olevan pikkuset ruuvit, torksiruuvit, niin avaamme sitten ne. Olisikohan tämä riittävän pieni töikalu? On. Otetaan tuosta. Noin. Toin tuosta. Se näyttäisi, että se on sieltä kovasti olisi tulossa pois tuo lätkä. Sieltä se putosi. Joo. Ok. No, tässäpä tämä alue nyt sitten on ja ne kamerat on tuolla. Onkohan tuo nyt sitten likainen vai ei, niin on siellä nyt jotakin vähän, mutta ei nyt pahasti kyllä. Ei ole kyllä pahasti. Mutta putsataan nyt. Mä näytän teille tuota vähän lähempää eka. Täältä kautta nähdään vähän jotakin tuonne. Siinä on tosiaan nuo lämmityslangat sitten sitä varten, että se Centrykis sitten pelaa talviolosuhteissa ja saa pidettyä noin kamerat auki. Mutta ei tuosta pinnasta nyt näin kyllä kameralla oikein mitään videolle saa järkevää. Mä ajattelin käyttää tuossa putsauksessa ihan mikrokuituliinaa ja sitten tätä 50% IPAa, eli isopropanolia ja sitten tislattua vettä sekoitettuna. Niin, joo, laitetaan sitä tonne. No niin, siellä on kamat taas paikallansa. Ei tämä kovin suuri homma ollut. Jos ei kuvata tarvittisi, menisi aika äkkiäkin. Saan nyt nähdä. Mä koitan nyt testailla, että onko tästä jotenkin hyötyä vai ei. No tulevaisuuden valinsinööri tässä terve. Mä tulin tuomaan vähän terveisiä sitten täältä muutaman viikon tulevaisuudesta, että miten tää on oikeasti toiminut. Ja uskokaa tai älkää, tää on toiminut tosi paljon paremmin. Täytyy sanoa, että en olisi kyllä itsekään uskonut, koska ei siinä oikein niin kuin näkynyt kauheasti. Varsinkaan kamerassa ei näkynyt mitään, ehkä silmällä vähän näkyy sitä pientä harmautta siinä, että sanoisin näin, että
jos et ole pitkään aikaan putsannut ja kun avaat siihen, jos se näyttää, että siinä ei ole mitään, niin putsaa nyt ihmeessä siitä huolimatta, että kyllä siitä voi silti olla paljon apua. Mä sanoisin, että ainakin 2/3 tuosta niin kuin sadetunnistimen sekoilusta on mulla nyt poistunut, eli sitä jopa käyttää lähes mielellään tällä hetkellä. Sateen määrä kun vaihtelee, niin ihan niin kuin tihkusta sitten kovempaan sateeseen, niin se osaa tosi hyvin vaihtaa niin kuin sitä pyyhkimistaajuutta. Ja ihan semmoiset yksittäiset roiskeekin niin aika kivasti toimii. Täydellinen ei ole, eli kyllä se silloin tällöin aina, jos vaikka tulee yhtäkkiä auringonpaistetta lasille nopeasti, niin se saattaa tehdä yhden semmoisen turhan pyyhkäsyn ihan kuivalle lasille. Mutta ongelma on kuitenkin nyt niin pieni, että mä oon kyllä pitänyt tuota automaattiasetusta oikeastaan koko ajan päällä. Ja että kun ennen tuota putsausta mä oikeastaan aina laitoin sen sinne offille, koska se oli jotenkin niin sietämätön. Potentiaalisesti iso hyöty tästä kohtuu pienestä jutusta, eli suosittelen. Tämmöisellä videolla tällä kertaa niin palaillaan. Moro!